Hei, älä hauku, mun äiti, ei ole sun kaveri. Sä kuuntele, hauku mulle, älä hauku, mun äiti. Sä kuuntele, me sun jomeissa olla sharmuuto. Kun sä et tiedä mitä on sharmuuto, sun pitää tietää, kysy mitä se tarkoittaa. Älä hauku mun äiti, se oli Abdullassa. Minä en puhu mitään, minä puhun toisen. Se laita mun ääni siellä, se oli minä. Älä puhu mun äiti, toi on sun viimeinen kerta. Mä sanon sulle, meidän puhutaan hyvää. Aina mä puhun sulle, aina me nauraa. Sitä mä en haluu, kenenkään mun äiti. Sä kuuntele, älä puhu mun äiti. Tää on sun viimeinen kerta.